Tervetuloa Dudeson's Activity Parkiin tänne Tornio-Haaparantaan. 4500 neliötä pelkkää hauskanpito arktisella teemalla. Tervetuloa! Onnistuksen vähän hidas lähtö oli pojalla! Niin OP kato, se ei mitä edes näy! Itse saa kellon laittaa käyntiin. Noniin, sit läks. Linja seikkailu, upea rata. Saa käyttää luovuutta ja omaa kroppaa tähän vetämiseen. Sanotaan nyt näin, että yhtään ittiä kehumatta, niin tää on pohjoisen pallonpuoliskon paras parkki. Tää toimii vauvasta vaariin. Onks kiva? Vanhakin nuorta. Lumisotaa perinteisen lipunryöstön säännöin. Boom! RHPkin on poissa! Ah! Tiedätkö, kun päivä hyppii, pomppii tää, painaa menee. Kalasta ei enää yhtään puhtia. Innosta pinkeenä, kun on niin hauska. Siitä on Dudeson's taktipuisto tehty. Ois meillä ollut hauska päivä, hä? Todellakin! Sen takia tulkaa tekin tänne näin. Tervetuloa viettää superhauska, maailman hauskin päivä! Tervetuloa!